No niin, tervetuloa videoni pariin. Tällä kertaa aihe on Anna. Joo. Anna söi tämän voimakkaan lääkekuurin tähän tassuun. Sitten kun lääkekuuri alkoi olla lopulla, niin se tuli hirveä närästys. Mutta onneksi siihenkin on lääke, tällainen pikkuinen lääke. Pikkuinen lääkeruisku täällä näin. Joo. Sitten tästä ratista me rauvaamme asetuksen pelkon möniä ja laitetaan sisälle. Oota. Tuohon noin. Ja sitten vain. Noniin, ihan kiltisti. Verran tämmöstä mustaa möniä. Vois luulla, että tämä on jotakin muuta, mutta kyllä tämä tätä lääkettä on. Tuoks. Oota, valuu, ettei tule. Söpä sekin siitä. Oota. Vielä on vähäsen. Noniin. Ota siinä. Ihan kiltisti. Sulla valluu sitä möniä suupielestä. Aivan kuin oli jossakin muualla hommassa. On, joo. Noniin, tämmöistä lääkettä me annamme tässä vielä 3 päivää. Kiitos.